Suunnitelma on varmasti tärkeimpiä asioita hyvän kauden toteuttamiseen. Rakennuksella niitä korjausliikkeitä ei toivo vaan, että mentäisiin koko ajan järjestelmällisesti suunnitelman mukaan, niin saa varmasti parhaan lopputuloksen sillä tavalla, että pieniä eroavaisuuksia löytyy. Sitten siirrytään siihen suunnitelman tekoon ja tehdään sellainen karkea vuosisuunnitelma ja työvaiheiden jälkeen viimeistely kohti sitä huippukunnon rakentamista, että katsotaan todellisuutta silmiin matolla ja keskustellaan sitten, että miten on se periodi mennyt. Hiihtäessä tulee matolla sellaista pauketta ja mitä ei heikommalla katolla olisi ollut niin mielekästä tehdä, niin kyllä tässä mukavaa on paukuttaa menemään. Sanotaan, että semmoinen hienon keskitaso ravintola sisäkatot on tehty tänne, että täällä voi pitää tarvittaessa autotalli piknikin. Mä kyllä ikinä näin hienossa ravintolassa syönyt.